Hello! Mä en tiedä, tiedättekö te, mutta mä oon syntynyt vuonna 1996. Tiedättekö te, on niinku 2000-luku, ja sit joskus ennen 2000-lukua on ollut 1990-luku. 1990-luku. Ja mä oon niinku sieltä. Mut joo, tänään ei ole tarkoitus puhua vuosiluvuista, vaan meikäläisen lapsuudesta. Ja siitä, mikä oli niinku in silloin, kun mä olin lapsi. Mitä porukka teki silloin? Ja mitkä asiat mulla on niinku jäänyt mun omasta lapsuudesta mieleen? Lähdetään liikkeelle elektroniikasta. Silloin kun mä olin skidi, niin elokuvat oli ton näköisessä muodossa. Eli siis VHS-kasetteina. Ja noi vei ihan älyttömästi tilaa, koska ne oli semmosia jäätävän kokoisia. Ja mä muistan sen, että aina kun niitä katto, niin siinä oli hirveä säätäminen siinä kelauksen kanssa, kun siellä jäi se nauha niinku tiettyyn kohtaan, niin sun pitää aina kelata se alkuun tai loppuun tai ihminen, missä sen halusit. Ja sit siitä kuului semmonen jäätävä surina, kun se kelautui siellä VHS-soittimessa. Ja samoin musiikki. Musiikki oli todennäköisesti muodossa ja sen kanssa oli ihan yhtälainen säätäminen. Sä olet aina miettiä, kummin päin sä sen sinne soittimeen laitat, että sä saat kelattua sitä oikeaan suuntaan, että sä löydät sen oikean kohan, jota sä haluat kuunnella. Ja oli se elämä vaan hankalaa. Nykyään vaan painat nappiin, niin pääset suoraan siihen biisiin, jonka sä haluat kuulla. Sitten toinen asia, joka mulla on jäänyt mieleen, on puhelimet. Siis mä muistan sen ajan, kun puhelimissa ei ole värinäyttöä. Miettikää, oli niin kuin mustavalkoinen näyttö. Ja näppäimet. Ei ollut kosketusnäyttöä, vaan näppäimet. Ja sit sä joudut näppäillä sen numeron tekstiviesti, mitä ikinä sä halusitkaan. Ja niin. Ja oikeastaan tohon liittyen, silloin kun mä olin koulussa, mä olin siellä 3.4. paikkeilla, niin alkoi puhelimissa yleistyä kamerat. Miettikää, että porukka oikeasti vertaili. Mä muistan sen, että porukka vertaili, että ai, että sulla on nyt 1,3 megapikselin kamera, ehkä mulla on vaan VGA-kamera. VGA-kamera oli siis 1,3 megapikselin kameraa. Heikompi lopullinen kamera. Ja niitä oikeasti vertailtiin. Mä en tiedä muistatteko te, mutta joitakin vuosia sitten tuli semmonen muutos niin kuin pelikoneisiin, arpoihin ja muihin tämmöisiin rahapeleihin. Et niistä tuli K18. Mutta silloin kun minä olin nuori, niin ne oli K15. Sitten päästään asioihin, joita mä keräilin pienenä. Ja siis musta tuntuu, että porukka keräili tosi paljon asioita silloin kun mä olin lapsi. Tosin kuin nykyään. Nykyään tuntuu, että porukka ei keräile mitään. Okei, puhelinpelejä, mutta niinku mitään semmoista konkreettista. Vai onks me väärässä? Kertokaa, keräilettekö te jotain, tai ootteko te keräily jotain teidän lapsuudessa? Laittakaa alas kommentti, mä arvon nyt vastauksen tähän kysymykseen. Mutta silloin kun mä olin lapsi, niin Pokemon oli se juttu. Se oli niinku kovin sana ikinä. Siis piti olla Pokemon-kortteja, sit niitä vaiheltiin ja niitä keräiltiin. Ja ei vaan ollut niinku parempaa asiaa kuin Pokemon. Sit yksi juttu, minkä mä muistan mun ykkösluokalta, oli tarrat. Siis tarroja keräiltiin tosi paljon. Meillä oli aina koulussa semmoset tarravihkot mukana kaikilla oppilailla. Sitten me vaiheltiin niitä tarroja, esiteltiin meidän uusia tarralöytöjä. Ja mä muistan sen, että semmoset pehmotarrat tai sitten semmoset 3D-tarrat, ne oli niinku parasta ikinä, ne oli harvinaisia. Ja sit jos halus semmosen niinku vaihtaa toiselta, niin sit siitä piti antaa useampi tavallinen tarra sille tai jotain tämmöstä. Mut tarrat oli kans tosi iso juttu. Mä yritin kanssa miettiä niinku karkkeja ja muita herkkuja, jotka olisi ollut tosi yleisiä silloin kun mä olin lapsi, mutta jotka olisi nyt niinku jäänyt pois markkinoilta tähän päivään mennessä, tai et niitä ei enää saisi. Ja oikeastaan ainoa mikä mä muistan on semmonen aarearkku jäätelö. Se oli semmonen pieni sininen aarearkku, ja sit siitä avattiin se kansi, sieltä syötiin se jäätelö, ja sit siellä pohjalla oli niinku joku lelu tai tämmönen. Ainakin mä muistan, että sieltä tuli palapelejä. Mut se oli niinku tosi siistiä, mä tykkäsin siitä ihan älyttömästi. Varmaan just sen lelun takia. Miettikää sitä, että mun lapsuudessa me ei vietetty aikaa niinku kauppakeskuksissa. Me ei viihdytetty itseämme puhelimilla, tietokoneilla, tableteilla, vaan me oltiin ulkona, siis miettikää, tuolla pihalla. Me leikittiin siellä, me oltiin puistoissa, ja mulla jäi päällimmäisenä noista joista mieleen kirkkis, 10 tikkuu laudalla ja sokko. Siis noin 3 leikkiä me mentiin ihan älyttömän paljon, ja ne oli ihan parhaat siihen aikaan. Mä olin lapsena tosi kova menemään, siis mä juoksin paikasta toiseen, mä tein asioita, kokeilin asioita ja sanottiin mulle mitä tahansa, kiellettiin mua mistä tahansa, niin aina piti päästä kokeilemaan ja tekemään jotakin. Ja muistan sen, että mulla oli lapsena niin kuin shampoo-pullo. Mä en tiedä onko näitä edelleen, mutta se oli shampoota, jonka ei pitänyt kirvellä silmiä. Siinähän mainittiin, että tämä shampoo ei kirvele silmiä. Ja aina kun mä kävin suihkussa ja pesin hiukset sillä, niin mun piti aina oikeasti tunkea sitä silmiä, niin mun piti ottaa se shampoota ja hiero silmiä kattoo, että kirveleeks mun silmä. Kyllä ne kirveli.
Mutta siinä oli pieni määrä niistä asioista, jotka mulla on jäänyt mieleen mun osittain 90-luvulla vietetystä lapsuudesta. Ja nyt mä haluan tietää, mitä teillä on jäänyt teidän omasta lapsuudesta mieleen. Muistatteko te näitä samoja asioita, mistä mä kerroin? Mitkä on ollut osa niin kuin mun lapsuutta? Laittakaa alas kommenttiin, mä haluan todellakin tietää. Ja ei kai muuta, kiitos että katsotte videon. Muistakaa käyttää peukkurus, jos tykkäsitte, tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy kommenttiboksi, me nähdään videossa sosiaalisesti. Moi moi! Ja hei, silloin kun mä olin lapsi, niin tämmöiset kengät löytyi jokaiselta. Ja näitä kyllä käytettiin ihan joka paikassa.